No niin, tervetuloa Laurin lukupiiriin. Tänään keskustellaan Pyhien leiristä. Mä käyn ihan aluksi vähän tämmöistä aikajanaa, että miten tämä lukupiirin järjestäminen on kehittynyt. Tässä on ollut hupaisia juonenkäänteitä matkassa. Sen jälkeen kerron nopeasti, mistä puhutaan, kuka on kirjoittanut minkä kirjan. Ajattelin, että kustantaja voisi pitää jonkun lyhyen puheenvuoron tässä alussa. Sopii varmaan. Kyllä, sopii ja sen jälkeen sitten niin lähdetään keskustelemaan kirjasta. Mulla on täällä vähän johdattelevia kysymyksiä, mutta aloitetaan sillä, että jokainen lukenut saa sen niin kuin, omat ajatuksensa kertoa siitä ensiksi, että millainen mielikuva kirjasta jäi. Ja sen jälkeen lähdetään miettimään vähän tarkempia kysymyksiä. Mä varasin tämän tilan, en tätä tilaa, toisen tilan 1. tammikuuta Oodista. Oma henkilökohtainen lukupiirini, ei mikään Sinimustan liikkeen tapahtuma. Ja 11. tammikuuta julkaisin videon, jossa kerron, että tämmöinen on tulossa. Ja sitten se oli lauantai, seuraavana työpäivänä maanantaina tuli viesti, että tilavaraus on peruttu, koska se rikkoo sopimusehtoja. Ja pisti sinne viesti, että no kertokaa nyt vähän tarkemmin, että mitä ehtoja se rikkoo. Tuli vaan vastaus, että peruutuksen syy on mainittu viestissä. Ei sen enempää. Eivät suostuneet tarkentamaan sen enempää. 16. tammikuuta Oodi kommentoi Instagramissa: Sinimustat pyrkivät taas järjestämään lukupiiriä Oodissa. Tällä kertaa yksityishenkilön. Lukupiirin tilavaraus on peruttu ja Helsingin kaupungin uuden linjauksen johdosta myös Oodin avoimissa tiloissa kielletty. Olemme tästä kaikki helpottuneita. Toivomme mielenosoittajilta yhteistyötä. On todella tärkeää, että Suomessa osoitetaan mieltä, kun siihen on aihetta, ja tässä tapauksessa horjutetaan meille kaikille tärkeää ja rakasta kirjastoa. Kirjaston tiloissa mielenosoitusten järjestäminen on kuitenkin kielletty, myös silloin, kun olemme itse asiasta samaa mieltä. Kaupungissa on erilaisia paikkoja mielenosoituksille, kuten Oodin edessä sijaitseva Kansalaistori. Toivomme, että voisimme kaikki omalta osaltamme kunnioittaa kirjastoa rauhallisuuden tyyssijana, paikkana, jossa asiakkaamme voivat viihtyä jokaisena aukiolohetkenä. Hesari kirjoitti samana päivänä aiheesta artikkelin, ja sitten varasin tämän tilan tältä toista kirjastosta näköjään niin, että vaikka tilavaraukset menee sieltä Helsingin Varamon kautta, niin se oli kuitenkin Oodi itse, joka sen varauksen on perunut, koska täällä sitten tämän paikallisen kirjaston väki ei ole katsonut tarpeelliseksi tämmöistä tilavarausta perua. Jännityksellä odotettiin kuitenkin ihan loppuun saakka. Olisi voinut lähteä alta. Olli otti valokuvia Oodista tässä viikko sitten. Olen itse ajastanut näitä valokuvia Twitteriin noin vartin välein tälle päivälle. Ja nyt ollaan täällä, tulkaa äkkiä kaikki tänne istumaan ja nyt siirrytään tonne ja edellinen paikka on vallattu ja tulkaa tänne. Mä toivon, että saataisiin edes pientä juoksujalkaa siellä Oodissa aiheutettua. En tiedä, katsotaan sitten, jos löydetään vastapuolelta jotain suoraa videolähetystä sieltä, niin saadaan siitä jotain tallenteita. Jos semmoista on, niin koska tämä on jälkitallente, niin mä editoin sen tähän väliin. Nyt ollaan kuitenkin täällä. Täällä on rauhallista. Meillä on kahvia ja pullaa. Keskustellaan kirjasta. Kirjan on kirjoittanut Jean Raspail, syntynyt 1925, kuoli tuossa 5 vuotta sitten, 2020. Ranskalainen kirjailija, tutkimusmatkailija ja kulttuurivaikuttaja. Raspail tunnettiin erityisesti teoksistaan, jotka käsittelevät identiteettiä, kulttuurien kohtaamista ja länsimaista sivilisaatiota. Kirja, josta keskustellaan tänään, on Pyhien leiri. Jean Raspailin Pyhien leiri on dystooppinen romaani, joka kuvaa tilannetta, jossa valtava siirtolaisjoukko saapuu Länsi-Eurooppaan ja aiheuttaa yhteiskunnallisen mullistuksen. Kirja on allegoria kulttuurien kohtaamisesta, länsimaisen sivilisaation haasteista ja globalisaation vaikutuksista. Teos käsittelee kiistanalaisia teemoja, kuten identiteettiä, moraalia ja länsimaiden poliittista vastuuta, usein kärjistetyllä ja provokatiivisella tavalla. Suomennos, josta täällä keskustellaan, on julkaistu 2017 Kiuas Kustannuksen toimesta. 2021. Oi, nyt muistin jonkun väärän vuosiluvun. 21, mutta joo. Tästä keskustellaan tänään. Kustantaja täällä itse paikalla, niin hän voisi muutaman sanasen tästä sanoa, jos tulee jotain mieleen. Joo, mä oon siis Timo Hännikäinen, mä oon Kiuas Kustannuksen kustannuspäällikkö ja mua pyydettiin tänne kustantajan ominaisuudessa, kun tätä Pyhien leiriä haluttiin käsitellä ja päätin sitten tulla. Ja tosiaan mä luin alkujaan
Pyhien leirin englanninnoksena joskus, olikohan se 2012 vuoden tienoilla, ja vaikutuin siitä kirjasta, olin siis tietoinen sen kaikesta maineesta ja kulttimaineesta ja tämmöisestä silloinkin, ja sitten luin sen mielenkiinnolla, ja sitten totesin, että tämähän on oikeasti hyvä kirja, toimii ihan siis kirjallisuuden tasolla. Ja siitä lähtien mä oon jotenkin ajatellut, että tämä olisi hyvä saada suomeksi. Mutta olin sitten tietysti tietoinen siitä, että Suomesta tuskin löytyisi sellaista ainakaan isoa kustantajaa, joka tällaisen teoksen ottaisi. Se olisi nykyään poliittisessa ilmapiirissä vähän liian kuumaa kamaa. Mutta sitten myöhemmin, kun itse muutamien muiden kanssa perustin Kiukaan, niin siihen sitten tarjoutui tilaisuus, kun toi Mika Keränen, turkulainen tämmöinen Ranska-tuntija ja ihan terävä kirjoittaja itsekin, niin suostui kääntämään tämän, kun mä häneltä kysyin. Ja sitten me oltiin yhteydessä ranskalaiseen kustantajaan ja saatiin oikeudetkin ihan kohtuullisen edulliseen hintaan, ja tämä suomennos sitten päivänvalon vuonna 2021, ja se on ollut meidän suosituimpia kirjoja siitä eteenpäin, että nyt mä kattelin, sitähän on aika paljon pääkaupunkiseudun kirjastoissa, ja tuossa ihan nyt kuluneella viikolla vilkasin, että mikä sen lainaustilanne on, ne oli kaikki lainassa tällä hetkellä, että kyllä tämä johonkin hermoon näyttää osuneen Suomessakin. Ja tästä on tosiaan julkaistu hyvinkin monilla kielillä laitoksia, että mä en muista millä kaikilla, mutta ainakin siis alkukielen eli ranskan lisäksi just tietysti englanniksi ja espanjaksi ja en edes muista, siis sitten vähemmän pienempiä kieliä, niin viroksi myös, että yksi virolainen tuttu taannoin halusi ostaa multa tuon kirjan, lähetti sähköpostia ja sitten sieltä tulikin äkkiä uusi sähköposti, että hetkinen, että tajusin, että tämähän on jo viroksi, niin luonkin sen. Mutta ei tässä kai muuta, että aloitetaan vaan käymään tuota läpi, että se on varsin mielenkiintoinen opus ja kaikilla on sitten suuvuoronsa. Kiitoksia. Aloitetaan sillä, että jokainen, joka tämän on lukenut ja haluaa päästä ääneen, ei ole pakko, jos ei videolle halua, niin voi jakaa ensin vähän yleisiä ajatuksia tästä kirjasta, koska kuinka kauan siitä on kulunut aikaa, kun on sen lukenut ja mitä on jäänyt mieleen. Ja sen jälkeen sitten käydään vähän näitä muita kysymyksiä läpi. Alo Tapio vaikka. Joo, mä oon tässä ihan lähiaikoina ja varta vasten tätä tilaisuutta. Luin tämän kirjan ja ostin sen juuri Kiukalta. Tuin ihan tätä suomalaista hyvää julkaisu- ja kustannustoimintaa, että pidetään ne rahat siellä omassa leirissä, että ei lähdetä mistään ulkomailta englanninkielistä tilaamaan, niin ymmärtää paremmin, kun lukee sen omalla äidinkielellään. Mutta joo, itse kirja, niin itse olin jotain enemmänkin kuullut puheista ja tämmöisistä, että hyvä kirja ja vähän jotain pientä tiivistelmää nähnyt ja näin, niin sitten lähdin sitä lukemaan. Ja tämä niin kuin kirjallisuuden tyylin tämä raadollisuus yllätti aika nopeasti tässä, ja että miten kuvattiin näitä niin kuin nyt meni ihan liian tarkkaan näihin juonipaljastuksiin, että meidän, ketä tätä videokin katsoo, niin lukevat itsekin kirjan, mutta... No, tämä on kirjapiiri, niin kyllä kirjapiirin oletus on se, että siinä on luettu ja keskustellaan siitä, mistä luetaan. No, niin jos joku katsoo tätä kotona ja ajattelee, että nyt en halua juonipaljastuksia, niin video kiinni ja käy ostamaan kirja ja tuu sen jälkeen takaisin. Juuri näin. Noin. Niin tässä alkuunkin, kun tämä vanha ranskalaismies, en oikein muista, mitä sen nimi lausutaan. Calgues. Niin, Calgues. Ei varmaan sillä lailla lausuta.
tästä tämä moni saattanut nähdä tämän legendaarisen Tammio-viittauksen tässä, jossa hän tätä vuosilukua muistelee ja kuinka monta sukupolvea hänen talossaan asunut. Ja sitten yllätti tämä kappaleen loppu, jossa tämmöinen nuorempi hippi, joka oli innoissaan tästä tapahtuneesta ryntäyksestä Rivieralle, niin tämä Calcaes sitten ampui hänet siihen ovelle, ja vaikka tämä hippi epäili, että hän ei pystyisi siihen, ja tämä niin kuin herätti tosi paljon mielenkiintoa sitten, koska se alun kuvaus, kun tätä porukkaa tuli, niin oli aivan semmoinen tavanomainen, mutta sitten tuli tämmöinen pieni jyrkkä käännös vasempaan ja lähdettiin raiteille, ja sitten siitä imi mukaansa tämä kirja ja luin siinä, ja muutenkin tämä kuvaus juuri sitten sieltä lähtöpäästä Intiassa, ja niin kuin kävi nämä erinäköiset lähetyssaarnaajat sun muut taustatoimijat, ketkä tätä junaili osittain tätä ihmisryntäystä tänne Eurooppaan, niin jotenkin paistaa semmoinen vähän kirjailijan ja varmasti monen muun tämmöisen niin kuin maahanmuuttokriittisen oikeistolaisen ajattelun, tämmöinen katarsis vähän siinä, että kun näille erinäköisille tälle Ballanillekin käy huonosti siellä, kun hän Intiassa ensin saa sen mutavyöryn liikkeelle, niin hän itse on ensimmäinen valkoinen, joka tallautuu sen alle siinä, kun hän hukkuu sinne satama-altaaseen ja näin, ja sitten se siitä lähtee etenemään, ja sitten mennään taas takaisin vähän Ranskaan, mitä siellä sitten tapahtuu, kun täällä niin kuin tämä presidentti ja hänen avustajansa, kun ne ilmoittaa näistä puheista ja näin, ja sitten tämä presidenttikin murtuu kesken puheensa ja sanoo sitten, että toimikaa sotilaat oman tuntonne mukaan, että hän ei voi antaa käskyä ja näin, niin tuo hyvin esiin tätä niin kuin nykyäänkin vaikuttavaa niin kuin tätä liberaalin ajattelumaailman, tätä moraalista pehmeyttä ja tämmöistä, että ei uskalleta pitää omien puolta, ei uskalleta asettaa minkäänlaisia rajoja mihinkään, että semmoinen paistaa siinä, ja huomaan kirjailijankin tämän varmasti, tai tulee niin kuin selkeästi ainakin itselle tuli läpi juuri se, että hänkin niin kuin vähän halveksuu tätä asennetta, että on niin pehmeitä, ei edes omaa henkeä ja omia lapsia ja jälkeläisiä pystytä puolustamaan, että mennään tähän moraalirelativismiin ja kaikkea vajotaan niin syvään. Ja sitten loppua kohden, kun sitten paljastuu, että mikä tämä kirja on kirjoitettu, niin tämähän on sitten tämä 19, eikö se 19 ollut, jos muistan oikein, ihmistä siellä Pyhien leirissä sitten kirjoittaa päiväkirjan näitä tapahtumia Euroopasta, ja siinä sitten huomasin myös sen, että se yksi niistä, ketä oli siellä Sveitsissä täällä Pyhien leirissä, sitten oli tämmöinen intialainen, joka sitten ei pidäkään siitä omasta väestöstään, että haluaisi olla niin kuin valkoinen, niin se vähän pisti silmää omaan ajatteluun. Ja etenkin nyt, kun edustan tätä jyrkempää etnonationalistista reunaa, niin itselle se vähän, että omaan maailmankatsomukseen ei ole, vähän särähti heti korvaan, että on otettu semmoinen sinne mukaan, että okei, hyvä tyyppi, mutta et ole meikäläisiä, että pitäisi jättää pois. Mutta se, mikä eniten niin kuin itsellä sitten kuitenkin sillä nousi tästä tapahtumien kulusta, että tästä oli jätetty pois ainakin tämä, kun tämä oli 78 kirjoitettu vai 70-luvulla kuitenkin, niin silloin oli tämä hiljattain edesmennyt isä Le Pen, hän oli jo silloin vaikutti aktiivisesti politiikassa, niin heidän kaltaisen hahmojen niin kuin olemassaolo loistaa poissaolollaan vähän tässä kirjassa, että ei mitään tämmöisiä kansallismielisiä toimijoita ei niin kuin oikein ole tässä kirjassa, jotka laittavat tosissaan hanttiin tälle vyörylle, että siinä kohtaa, kun liberaalilla valtaa pitävillä pettää kantti, niin siinä kohtaa todellisuudessa varmasti erinäköisiä ryhmittymiä pyrkisi valtaan juurikin puolustamaan tätä omaa kansansa tältä vyöryltä, että semmoinen, niin kuin, mitä itse, jos kirjoittaisin vastaavan kirjan, niin ehkä lähestymiskulma olisi enemmän se, että joo, haluaako joku toinen? Voisin lyhyesti sanoa tuossa vielä. Niin tässä alussa olisi varmaan ehkä viisaita tehdä pieni referaatti, että mistä tuossa kirjassa on siis kyse.
tämä Raspailin romaanihan, siis kyseessähän on siis tämmöinen satiirinen kuvitelma, joka sijoittuu siihen kirjoitusajankohtaan, eli 70-luvulle. Siinä on tämmöinen kuvitteellinen tilanne, jossa tällaisesta valtiosta nimeltä Ganges, joka muistuttaa pitkälti Intiaa, niin lähtee semmoinen suuri laivasto kaikkein köyhimpiä paikallisia asukkaita kohti Eurooppaa. Heitä on jotain niin kuin 2 miljoonaa päinen joukko. Ja kun tämä laivasto alkaa lähestyä Eurooppaa, niin sitten tietysti syntyy semmoinen kansainvälinen kriisi. Kaikki miettii, että mitä pitäisi tehdä ja että jos nämä otetaan vastaan, niin koko Länsi-Eurooppa suistuu kaaukseen, mutta jos heitä ei oteta vastaan, niin he käytännössä kuolee nälkään ja tauteihin. Ja tässä sitten seurataan monella tasolla eri yhteiskuntakerroksissa näitä tapahtumia etenkin Ranskassa, koska niin kuin lopulta sen laivaston päämääräksi tulee Ranskan Riviera. Eli tämä on niin kuin tämmöistä eräänlaista dystopiakirjallisuutta, jossa kuvataan tällainen kauhuskenaario, kyllä. Ja tosiaan mainitsen vielä sen, että tämä mikä on tämä suomennos, niin se perustuu vuonna 2011 ilmestyneeseen uuteen ranskankieliseen editioon, että kirjailija oli pikkusen editoinut sitä alkuperäisestä, että hän oli poistanut joitain siihen tapahtumahetkeen ja sen ajan maailmanpolitiikkaan liittyviä viittauksia. Siinä alkuperäisessä siinä alkuperäisessä versiossa on esimerkiksi semmoinen luku, joka käsittelee tapahtumia Neuvostoliitossa ja Kiinassa ja niiden tätä konfliktia, niin tämmöisiä siitä on poistettu, mutta muuten niin kun se on aika lailla yhteneväinen ihan sen ensimmäisen version kanssa. Joo. No joo, sitten niin lisäisin, että se kriisihän vähän sitten laajenee myös maailmanlaajuiseksi siinä, että siinä sitten myös kuvataan esimerkiksi New Yorkissa nämä vähemmistöjen gettojen asukkaat myös alkavat vähän oireilemaan siinä kohtaa. Toimii inspiraationa heille. Niin, että sielläkin henkeä pidätellen vähän odotetaan sitä Ranskan reaktiota tähän siirtolaismassaan, että mitä he tekevät, niin nämä muidenkin maiden nämä Tuukka Kurun lanseeraama ruskea reservi alkaa katsoa henkeä pidätellen sitä ja reagoi sitten sen mukaan, miten tämä uusi tulijamassa Ranskassa, miten heitä kohdellaan ja miten heihin reagoidaan, niin he suhteuttavat sitten oman toimintansa siihen ja tekevät sitten sen mukaan. Ja siinä kun liberaali hallinto heiltä pettää pokka, niin he näkevät nämä maailman muutkin tämmöiset etniset vähemmistöt näkevät sitten paikkansa tulleen, että nyt kapinoidaan sitten kuvitteellista sortajaa vastaan siinä kohtaa. Ketäs sitten seuraavaksi? No mä voisin tähän väliin heittää omat ajatukseni, että kauheasti tarinakirjallisuutta, mä en tarvitse tätä, kun mulla on tämä oma. Kauheasti tarinakirjallisuutta en itse lue, että yläasteen jälkeen olen lukenut tämän kirjan, Turnerin päiväkirjat, ja näin puhui Zarathustra. Siinä on ehkä niin kuin tämmöinen fiktiivinen kirjallisuus, mitä mä oon itse lukenut sen jälkeen, mutta oikein miellyttävä kirja. Itse asiassa mun vaimoni luki ton ensin ennen mua. Mulla oli lukujonossa jotain muuta sillä hetkellä, ja hän ei oikein tykännyt. Se oli vähän liian raadollinen hänelle. Hän on ehkä vähän herkempi ihminen, mutta mä tykkäsin kyllä. Juurikin se alku oli mun mielestä hauska, että se alkoi semmoisella kunnon pamauksella, ja sitten lähdettiin seuraamaan sitä tarinaa, ja mä tykkäsin myös siitä kerrontatavasta, jossa vaihdeltiin sitä näkökulmaa välillä, että kerrotaan ensin luku täältä ja sitten toinen luku tuolta. Oli sitä presidentin kansliaa ja Galwesin asuntoa ja oltiin New Yorkissa ja Intiassa. Ja,
juurikin mulla jäi vähän kalvamaan se just tämmöinen niin kuin kansallismielisyyden puute. Toki dystopia, niin siellä ei sitten kuulukaan olla semmoista mitään hopeareunusta. Mutta sitten justiinsa se ehkä niin kuin konkretisoitui kaikkein eniten siinä ihan kirjan lopussa, kun nämä viimeiset sankarit, jotka toisin kuin kukaan muu, niin he uskalsivat pistää hanttiin, vaikka tiesivät häviämänsä, niin hekin sitten lopulta, heilläkin oli siellä Hamadura ja sitten ne lopulta vaihtelivat muistojaan, kun nuorina poikana joskus on nussittu jotain alaikäistä neekerihuoraa ja oi kun oli hyvät tissit ja vähän tuli semmoinen maku, että joo, no niin tämmöiset sankarit sitten, että joo, ei oikein ollut hekään ihan niin ihaltavia hahmoja, mutta sulla joku kommentti? Joo, mä kommentoisin ton verran, että että siinä ei niin kuin nouse mitään varsinaista poliittista tai muutakaan vastarintaa tätä siirtolaisaallon tuloa vastaan, niin sehän johtuu pitkälti siitä, että kaikki tapahtuu niin nopeasti. Niin 3 päivää. Niin, että toi tarinahan sijoittuu pääsiäisviikolle ja siinä kuvataan se muutaman päivän ajanjakso, mikä sillä laivastolla kestää saapua sinne, ja kaikki on hirveätä kaaosta, ei siinä oikeastaan ehditä edes millään lailla reagoida. Et sen takiahan, siis kyseessähän ei ole millään lailla realistinen romaani, että se muistuttaa tämä Pyhien leiri niin enemmän jonkinlaista uskonnollista kuvailmaa, ja että sen siirtolaislaumanhan saa liikkeelle semmoinen merkillinen pyhä mies, jolla on niin kuin joku semmoinen kehityshäiriöinen lapsi. Joo, joku tällainen niin kuin mutantti tai kehityshäiriöiden lapsi, jonka kanssa on ilme jonkinlaisessa telepaattisessa yhteydessä tai jotain vastaavaa. Et siinä on tämmöisiä niin kuin voimakkaan mystisiä ja surrealistisia elementtejä mukana. Että tavallaan tämä kirja, että sitä ei pidäkään mun mielestä lukea sellaisena realistisena kuvauksena, että miten niin kuin länsimaiden romahdus tapahtuisi, vaan tämmöisenä enemmän vertauskuvallisena skenaariona, koska jos ajatellaan niin kuin massamaahanmuuttoa, niin sehän tapahtuu niin kuin asteittain ja sellaisina niin kuin monien paljon pidemmällä aikavälillä, ja ne seuraukset näkyy paljon hitaammin. Tämä on semmoinen kuvitelma, että minkälaista se olisi, jos tämä kaikki tapahtuisikin kertarysäyksellä. Ja sitten ihan tuohon romaanin rakenteeseen sen verran, että Raspailhan kirjoitti tämän teoksen hyvin nopeassa ajassa myöskin, että hänellä ei ollut oikeastaan käsitystä, että hän on kertonut myöhemmin, että kun hän alkoi kirjoittamaan, niin hänellä ei oikeastaan ollut käsitystä siitä, että miten tämä juoni etenee, miten tämä kaikki tulee päättymään. Hän lisäsi siihen henkilöitä niin kuin sen kirjoittamisen aikana. Hänellä ei ollut mitään semmoista kauhean tiukkaa suunnitelmaa, että minkälainen tästä romaanista tuli, että se oli enemmän semmoisena purkauksena syntynyt. Ja se selittää ehkä jonkun verran kanssa niin kuin tämän tietystä rakenteellisesta ehkä epäloogisuudesta, mitä tässä välillä näkyy. Ja sille, että tässä kaikessa näkyy se, että se on tullut semmoisena niin kuin voisiko sanoa flow-tilassa niin kuin nykyään. Hetkellinen inspiraatio. Joo, hyvin. Kirjoitan yhden kappaleen, nyt tuli idea. Joo, hyvin voimakkaan tämmöisen luovan tilan seurauksena. Siis jostain mä olin lukenut, että se Jane Raspail oli nähnyt jonkun unen ja sen perusteella kirjoittanut tuon kirjan. Mä en tiedä, pitääkö tuo paikkaa. Se oli joku, että hän, mikä se on, onko se Asuri, mikä saari siellä on? Siellä jossain istuskeli ja katseli ulapalle ja ajatteli yhtäkkiä, että mitä jos ne tulee. Sitten sen perusteella päätti, että no kirjoitetaan semmoinen tarina, jossa sieltä tulee joku. Hän sitten päätti, että se, joka tulee, niin ei tulekaan Afrikan pohjoisrannikolta, koska ajatteli, että Ranskassa siihen aikaan niin se olisi jotenkin liian ajankohtainen, että ei lähdetä sille, vaan keksitään tämmöinen Ganges ja tehdään yhden pykälän abstraktinti siitä skenaariosta.
olin sanomassa jotain, mutta sano tuohon, jos tuli mieleen. Niin, mutta tuli mieleen siitä, kun se määrä just mikä sieltä tuli kerralla, okei 2 miljoonaa, mutta jos esimerkiksi nykypäivänkin vertaa, niin eihän se määrä ole, jos koko Euroopan laajuisesti miettii, kuinka paljon nyttenkin tulee, niin eikös tämän verran tule vuodessa suurin piirtein Euroopan alueella? Itse asiassa juuri 2015 tämä kirja nousi taas vähän julkisuuteen. Pitää paikkansa jo. Joo. Mä just, siinä mietin, että olisiko, että siinä pitäisi olla vähintään 0 perässä, että se oikeasti aiheuttaisi tommosia niin kuin tosi paniikin oireita. Tietenkin jos se yhdessä päivässä tulee tommonen lauma, niin se varmasti tekisi sen reaktion. Että... Ja täytyy ottaa huomioon tuo kirjoittamisajankohta, että silloin niin kuin ne siirtolaisvirrat ei ollut vielä nykyluokkaa, että en tiedä, osasko silloin edes kukaan edes kuvitella jotain 2015 vuoden kaltaista. Aivan. Ja se, mitä itselle tuli mieleen, kun luin tätä kirjaa, just kun oli näitä groteskeja kuvauksia näistä Gangesin tai niin, Intian näistä epämuodostuneista lapsista, kun niitähän oli useampikin siinä kuvattiin ja näin, niin itselle tuli vähän semmoinen hauska ajatus siinä kohtaa, kun tämä skifikirjallisuuden kulmakivi Dune, kun siinähän on näitä erinäköisiä, minusta oli eri syistä mutatoituneita ihmisiä, mutta todella epämuodostuneita ihmisiä, että onko tämä niin kuin tämmöinen, mikä sanoisi, alustus, että Dynelle, että lähtee tämä ihmismutaatio liikkeelle sitten, ja sitten päästään tähän Frank Herbertin tarinaan, kun on tämmöinen näitä, mutta joo, tämä on ihan tangentin suuntaan, että ei enää ollut tässä kirjassa, mutta... Joissain kirjastoissahan toi on itse asiassa laitettu tieteiskirjallisuuden luokkaan, mikä on sinänsä ehkä vähän hassu ratkaisu, mutta tosiaan jostain esimerkiksi pääkaupunkiseudun kirjastosta tosiaan löytyy Skifin alta. Itse en kyllä sitä Skifiksi silleen luokittelisi, että tämä on enemmänkin ehkä varmaan täsmällisin termi voisi olla joku spekulatiivinen fiktio, koska niin kuin, kuvitteellista tulevaisuutta käsittelevä kirjallisuus, koska ei silleen ole niin kuin näitä tieteen ja teknologian teemoja niin kuin Skifissä yleensä on. Joo. Se kävi tuossa mielessä noista hahmoista, niin tämä radiojuontaja Dio, niin hänhän on aika tarkalleen yhden silloisen ranskalaisen, oliko nyt radiojuontaja vai joku lehtimies, sen mukaan vähän niin kuin kirjoitettu hahmo, nimikin oli aika samanlainen. Muutoin ei vissiin ole kauheasti niin kuin tosielämästä otettu sinne, mitä Tapiokin sanoi, että hyvin voisi joku Emmanuel Macronin kuvitella tähän presidentin rooliin, että kyllä ne sillä realistisia oli, mutta oliko joku muu vielä, joka oli niin kuin suoraan tosielämästä ammennettu? No toi kääntäjä Mika Keränen on tämän suomenkielisen laitoksen jälkisanoissa aika paljon käsitellyt noita yhtymäkohtia oikeaan reaalimaailmaan ja historiaan. Ei siellä ole varmaan ketään henkilöhahmoa, jolla olisi suora tosielämän esikuva, eli tämä sun mainitsema radiojuontaja, tämä Dion, niin siinä on ehkä takana pari just sen ajan vasemmistointellektuellia, Jean Daniel ja sitten toi Régis Debray, että siinä on mun mielestä aineksia kummastakin, että nämä on silleen niin kuin aika ovelasti laadittuja ne henkilöt, että niistä ei heti näet, keitä ne voisi olla, mutta ne tulee mieleyhtymiä moniinkin henkilöihin sen ajan justiin tämmöisessä vasemmistoälymystössä. Joo. Siihen Dioon vielä, että oliko siis se, niin kuin sä mainitsit oikeassa elämässä, oliko sekin niin kuin Afrikasta vai se oikea elämä, niin kuin, kehen sä viittasit sitä Dio? Kun se Diohan oli, ainakin jos muistan oikein. Joku esikuva oli, tai mitä mä nyt jostain netistä muistan lukeneeni, samantyylinen hahmo, niin hänkin oli myös samanlaisella taustalla, joku vasemmistoaktivisti. Se oli mun mielestä juuri tämä Jean Daniel, jolla oli muistaakseni niin kuin osittain pohjois-afrikkalaiset juuret. Joo. Olisiko joku muu vielä, joka haluaa tällainen yleisesti kertoa ajatuksistaan kirjasta? Vai siirrytäänkö
suoraan näihin muihin kysymyksiin. Onko kirja ollut ennustuksena hyvä, jos se nyt on ollut ennustus, miltä osin, miltä ei? Niin kuin tuossa Tapio mainitsi, niin sieltä se yksi elementti puuttui, mutta se puuttui syystä. Ja sitten näitä numeroita kun mietitään, niin meillähän on syntynyt paljon suurempi paine kuin mitä tässä arvuutellaan. Se tosin on tullut pidemmän ajanjakson aikana, jolloin se on ollut vähän huomaamattomampaa. Sammakko on keitetty hiljalleen eikä yhtäkkiä. Katsotaan, tuleeko Matti Myöhänen vielä paikalle. Päivää. Siellä oli joku naamari päällä, tai taitaa olla vastapuoli. Se ovi on lukossa. Tulivat koputtamaan. Mutta joo, ei mitään meillä on täällä vuokrattu tila ja ollaan täällä ovien takana. Katsotaan miten käy. Mitä olit mieltä, miten ennusti kirja tulevaisuutta? Oliko vuosi 2000, joka oli tässä yritetty ennustaa tai kirjoittaa? Eikö ollut? Mun mielestä se sijoittuu ihan siihen kirjoitusajankohtaan, eli 70-luvun alkuun. Mä muistan jostain lukeneen, että se oli, En nyt mene ihan vannomaan, mutta mun mielestä siinä kuvataan kuitenkin niin kuin ihan sitä aikaa, jolloin tämä on kirjoitettu. Tai sitten se jätetään määrittelemättä. No toisaalta sillä oli varmaan syy, minkä takia se päätti poistaa sen Neuvostoliittomaininnan, koska 2000 niin, no ehkä varmaan just sen takia, että se saisi siihen vähän semmoista ajattomuutta, ettei se liikaa niin kuin sitten sitä niitata just siihen. Joo, mä olin lukenut jostain, että oli noin vuosi 2000. Tiettyyn hetkeen. Joo, voit olla, mä en nyt muista tarkalleen, mutta voi hyvin olla, että sä oot oikeassa. Niin, olisiko se sitten, että jos se on se alkuperäisen tekstin perusteella sitten, että jos on sitten jälkeenpäin. Olisiko ollut jotenkin näin, että hän oli kirjoittanut jonkun esittelytekstin tai jonkinlaiset alkusanat tai jotain, jossa sanottiin, että vuonna 2000 on 7 miljardia ihmistä, joista alle 900 miljoonaa on niin sanotusti valkoisia, ja sitten, että miten olisi sireenit, miten tässä maailmassa pärjätään tämän tilanteen kanssa. Tämmöisen muistan. Joo, no mitä noihin ennustuksiin, niin kun sanoin aikaisemminkin ne numerot, että ei toi 2 miljoonaa ei tunnu missään, niin se nyt siinä mielessä väärin, mutta juuri tämä niin kuin globaaliksi vähemmistöksi jääminen, että eurooppalaiset kansat jää, niin sehän nyt on toteutunut, että nythän on reilu 8 miljardia ihmistä maailmassa ja me ollaan joku valkoiset eurooppalaiset muodostamme noin 7% siitä. Olisiko meidän prosenttiosuus ollut noin 1/3 koko maailman väestöstä vielä 100 vuotta sitten? Suurin piirtein sitä luokkaa ja sitten sen jälkeen se on niin kuin, että nyt ollaan siinä mielessä juurikin tämä yleinen teema, että tämä niin kuin kolmannen maailman tämä hätä ja väestönkasvu niin on niin kuin toteutunut kyllä tosi hyvin, mitä tässäkin ennustettu, ja jopa mikä vielä niin kuin isompaa, mikä tässäkin kirjassa juuri mainitaan, ja esimerkiksi täällä just Gangesissa, kun tämä länsimaisten lähetystön edustaja käy sitten tämä viimeisen, en muista ihan tarkkaan hänen pestiä, mutta kenet sai vielä kiinni sieltä tämän Gangesin näitä diplomaatteja, niin se viimeinen puhelukin, kun he siinä käy, niin siinähän tulee juuri esiin tämä niin kuin, että te olette nähneet tämän ongelman jo niin kuin melkein heti alusta alkaen, mutta teillä ei ole ollut rohkeutta tehdä mitään sille, että olette vaan niin kuin toivoneet parasta ja jatkaneet saman malliin käytännössä, niin se on myös mun mielestä todella hyvin toteutunut juuri, eli länsimaat on vaan niin kuin ruokkinut tätä hallitsematonta väestönkasvua näissä kehitysmaissa, että se ennuste on toteutunut todella hyvin, että tämmöinen tämmöinen väestöpaljous ja tämmöinen ääretön köyhyys on kyllä luotu, se mitä tässäkin kuvattu. Että Toisen maailmansodan jälkeen Eurooppa sai vähän semmoisen Marshall Planin avustuksen. Jostain muista lukeneen, että noin 60 kertaa se summa ollaan tässä sen jälkeen pistetty Afrikkaan. Että mitä ollaan sillä rahalla saatu?
Paljon afrikkalaisia. Paljon afrikkalaisia. Joo, siis tuossa kannattaa huomioida tosiaan, että oliko se peräti tämän kirjan ihan ilmestymisvuonna, kun ilmestyi myös tämä Rooman klubin raportti, jossa ensimmäistä kertaa nostettiin kunnolla pöydälle tämä väestönkasvu ja sen seuraukset ja sitten kysymys siitä, että kestääkö ylipäätään maapallo sitä väestönkasvuvauhtia, mikä on, ja kestääkö talous ja kaikki tällainen, että tässä on ihan selvä yhtymäkohta silloin pinnalla ensimmäistä kertaa vahvasti olleisiin huoliin tästä globaalista väestöräjähdyksestä. Ja sillä tavallahan tämä on tosi ajankohtainen kirja, kun ajatellaan näitä esimerkiksi just Afrikan väestöennusteita tuleville vuosikymmenille, että melkein kaikki väestötieteilijäthän on sitä mieltä, että se kasvu taittuu jossain vaiheessa ja että olisi ehkä jo saavutettu jonkinlainen taittumispiste, mutta ongelma onkin siinä, että kuinka kauan se väestö vielä kasvaa ennen kuin se kääntyy laskuun, ja se laskukin on aika hidasta, että tästä maailmasta tulee todella hatara ja epätasapainoinen ennen kuin minkäänlaista positiivista käytännön kehitystä tuossa voidaan nähdä. Joo, mä voisin tähän kohtaan ottaa väliaikatiedotteen. Luin juuri tuolta Telegramista, että vastapuoli tietää meidän istuskelevan täällä. Katsotaan, tapahtuuko mitään. Ottakaa vielä pullaa, jos jää että saadaan kaikki syötyä nopeasti. Saadaanko me kunnia kulkentaa? En mä oikein usko, mutta no periaatteessa voithan sä livenkin laittaa käyntiin, jos se tietää, missä me ollaan. Niin. Niihin humanisteihin ja kaikkeen niihin kirjassa, että tulee vähän mieleen niin kuin nykymaailman suvakit siinä kirjassa vähän, niin kuin miten ne niin kuin aina mieleen osoittaa, niin kuin menee sinne Etelä-Afrikan lähetystölle. Sinne, niin tulee vähän mieleen, että ei ole hirveästi muuttunut suvakkien toiminta siitä, että ne kannattaa samoja asioita. No heillä niin kuin maailmankuvan pohjana on semmoinen maailman syleily, että mitä kauempana ihminen on meistä, kaikilta sen ominaisuuksiltaan, niin sitä enemmän empatiaa häntä kohtaan pitäisi tuntea. Ja mitä lähempänä on niin kuin omat läheisemme, niin sitä niin kuin neutraalimpaa tavallaan. Että... Joo. Joo, ja siis ja kun tätä pyhien leiriä on aina sanottu, että tämä on kirjana räikeä rasistinen, niin loppujen lopuksihan se kirjan se kaikkein härskein satiirinen kärki ei niinkään kohdistu näihin intialaisiin siirtolaisiin, joita tulee, vaikka ne kuvaukset heistä on tietysti kanssa aika irvokkaita välillä, vaan niin kuin justiin tähän länsimaisen ihmisen, semmoisen länsimaisen liberaalihumanistin epärehellisyyteen ja heikkouteen ja naiviuteen. Ja sitten myöskin näiden vasemmistoaktiivien täysin pöhköön fanatismiin, niin siitähän tämä kirja kaikkein eniten kertoo, että tämä siirtolaiskriisi, mitä kuvataan, on loppujen lopuksi vain kehys kaikelle sille länsimaisen yhteiskunnan hajoamistilalle, joka on sen kirjan varsinainen aihe. Joo, tässä päästinkin hyvin tähän seuraavan kysymykseen. Miten kirjailija kuvaa länsimaista yhteiskuntaa? Näetkö hänen kritiikkinsä oikeutettuna? Ja kyllä itse näin sen oikeutettuna. Hän kuvaa myös kirkon sen hetkistä tilaa. Hän itse oli harras katolinen ja katolisesta kirkosta ei tässä kirjassa anneta kovin hyvää kuvaa, että siitä on rippeet jäljellä ja ne, jotka niitä rippeitä pitää pystyssä, niin harva heistä edes itse uskoo uskontonsa.
Itse asiassa toi kääntäjä Keränen noissa jälkisanoissaan, joiden lukemista suosittelen ehdottomasti kaikille, jotka tästä romaanin taustoista ja muusta on laajemmin kiinnostuneita, niin hän kirjoittaa siinä, että itse asiassa tässä Paavi-asiassa niin Raspail oli oikeastaan hämmästyttävän profeetallinen, että hän kuvaa siinä tällaisen, että paaviksi on noussut tämmöinen tyyppi, joka on niin kuin just sellainen vapautuksen teologian kannattaja ja tämmöinen, niin kuin, hän on taustaltaan eteläamerikkalainen ja sitten mielipiteeltään hyvin vasemmistolainen ja sanoo tämmöisiä mietelauseita kuin, että vain köyhyys on jakamisen arvoista ja niin edelleen. Sopii nykytilaan. Joo, siis sehän on aivan kuin, niin kuin tämä nykyinen paavi, joka nousi paaviksi vasta hyvin paljon tämän kirjan kirjoittamisen jälkeen. Ja Argentiinasta. Joo, hän on eteläamerikkalainen, hän on jonkinlaista taustaa tässä vapautuksen teologian tässä vasemmistokatolilaisessa liikkeessä, ja hän on tehnyt näitä tämmöisiä performansseja, että hän on pessyt siirtolaisten jalkoja, ja kaikkea tämmöistä, että se oli, että jos on joku semmoinen, tästä voidaan poimia kaikenlaisia semmoisia yksityiskohtia, mutta tämä on yksi semmoisia, missä hän on niin kuin osunut hämmästyttävän oikeaan. Joo. Niistä paavista mä joskus näin, että luin, että kun Unkarihan on se vähän sellainen maa, että sinne kuka tahansa pääse, niin sehän paavi, kun se oli kiertämässä Eurooppaa, sehän oli siellä Unkarissa paljon vähemmän aikaa kuin muissa maissa, niin kuin jonkinlaisena mielenosoituksena. Kyllä varmasti. Nykyinen paavi on hyvin poliittinen ja ottaa paljon helposti kantaa. Yksi kanssa tästä uskon asioista, mitä itselle jäi mieleen tästä kirjasta, juuri kun sanoin tämä Ballan, hän oli, eikö hän ollut joku lähetys, oliko hän uskomia sitten, mutta ainakin siinä kuvauksessa, kun hän hukkuu sinne, kun nämä ruskeat massat työntävät hänet pois siitä noin rappusilta, kun kipeävät laivaan, niin hän tippuu sinne kangesvirtaan ja hukkuu. Niin viime hetkillä, kun hän siinä kuvattiin aikaisemmin, että hän niin kuin sisäisesti hän rianasi Jumalaa siinä ja niin kuin, että niin kuin tästä maailmanmenosta ja näin, ja hän oli semmoinen tosi niin kuin tämmöinen militantti ateistinen niin kuin siinä asenteessa, mutta juuri ennen kuolemaansa, kun hän hukkuu sinne, niin hän esittää vähän niin kuin katumusta ja anteeksi pyyntöä siinä kohtaa, kun hän vetää viimeisen henkosensa tai täyttää keuhkonsa vedellä siinä kuvauksessa ja kuolee sitten, niin hän siinä kohtaa kääntyy sitten, että hän tajuaa virheensä ja näin, mutta myöhään kuitenkin. Ja sillä tulee niin kuin mieleen juuri, että hän niin kuin tällaisessa varmasti täysin niin kuin itsekeskeisessä tarkoituksessa tekee sen kääntyy, että kun tietää kuolevansa, niin sitten niin kuin, no nyt mä niin kuin sitten uskonkin ja toivottavasti saan anteeksi, että sitä ennen koko elämänsä hän on täysin päinvastaiselle toiminnalle niin kuin tämän oman elämänsä omistanut ja viime hetkellä sitten tekee tämän kääntymisen siihen. Tulee juuri tämä tekopyhyys esiin siinäkin hyvin. Toinen, no tämä vähän jatkaa tuosta samasta, että miten kirjailija käsittelee moraalisia ja eettisiä kysymyksiä hahmojensa kautta, niin ei pelkästään kirkon sen hetkistä tilaa, vaan myös armeijan sen hetkistä tilaa kritisoidaan tässä. Ja yksi ainoita miehiä, jotka on niin kuin mies paikallaan, on sitten tämä Dragenes. En varmasti lausu nimeä oikein, mutta kaikki muut yksitellen jättää asemansa, luikkii metsään pakoon, jolloin sitten jäljellä, oliko ihan lopussa 20 miestä, ja sitten hekin hupenee, ja Dragenes on siellä viimeisten 19 joukossa, muistan oikein. Niin. Armeijalla ei mene hyvin, kirkolla ei mene hyvin, valtion johto ei kykene tekemään semmoisia päätöksiä, mitä ehkä se presidentti olisi tavallaan halunnut tehdä, mutta ei kantti riittänyt. Kaikki tärkeät yhteiskunnalliset instituutiot, ei pelkästään lailliset instituutiot, jotka säätää lakeja, vaan muutenkin tämmöiset kulttuurisetkin instituutiot, niin on menettäneet arvovaltansa ja asemansa, ja tämän seurauksena sitten kaikki muukin sortuu. Media rienataan ihan aiheesta siellä. Yksi
ainoa lehtimies, joka haastaa tätä, niin hänellä on semmoinen pieni lehti, joka vuokraa painokoneita toiselta isommalta lafkalta, ja eilenkin sitten lopulta sanotaan, että nyt menit liian pitkälle, ja tämmöistä ei saa julkaista, että nyt me ollaan kaikki yhtä kumpajaa, että he tulevat tänne, ja me olemme iloisia, että he saavat pelastaa meidän yhteiskuntamme, ja sinä et nyt puhu heitä vastaan. Media, valtio, armeija, kirkko, mitäs muita, tuleeko mieleen jotain hahmoja, jonka kautta, siellä oli sitä keskiluokkaista pariskuntaa kuvailtu vähän väliä, että he vähän niin kuin ottaa sen vaan vastaan ja yrittää sopeutua tilanteeseen, vaihtaa asuntoaan yläkerran maahanmuuttajaperheen kanssa ja mitäs muuta, tuleeko mieleen? No aika paljolti tuossa oli se läpileikkaus, mikä siinä romaanissa tehdään, että suurin osa on parhaimmillaankin vaan passiivisia ja tällaisia sopeutuvaisia. Ja sehän, mikä mun mielestä on olennaista, yksi hyvin olennainen asia on justiin se hyvinkin kipeän moraalisen kysymyksen asettaminen tuossa kirjassa. Että Raspail, joka oli itse opiskellut tämmöisissä katolilaisissa oppilaitoksissa ja oli siis ihan vakaumuksellinen kristitty katolilainen, niin se oli hänelle varmaan hirveän henkilökohtainen juttu. Että hän asettaa niin kuin tämmöisen tilanteen, jossa kun periaatteessa tämmöinen kristillis-humanistinen etiikka sanoo, että köyhiä täytyy auttaa, hädänalaisia pitää auttaa, mutta sitten kun yksinkertaisesti näitä hädänalaisia onkin liikaa autettavaksi ja heidän auttaminen tarkoittaisi käytännössä sitä, että me itse kuolemme tai joudumme jonkinlaiseen niin kuin hyvin surkeisiin oloihin, niin mitä silloin pitäisi tehdä, että pitäisikö niin kuin, että kun tulee tosiaan tämä tämmöinen valintatilanne meidän ja heidän välillä. Ja Raspail on oikeastaan se mitä hän tässä kirjassaan sanoo, on se, että länsimainen yhteiskunta ei ole oikeastaan valmis vastaamaan tähän kysymykseen. Että mennään jonkinlaiseen semmoiseen, joko niin kuin passivoidutaan täysin tai sitten heittäydytään semmoiseen toiveajatteluun. Että tätä kysymystä ei ole länsimaisessa kulttuurissa otettu vakavasti. Ja tässä on mun mielestä se kirjan varsinainen sisällöllinen ja hyvinkin kipeä pointti. Kyllä, jos miettii tuota tilannetta niin kuin ihan konkreettisesti, että jos heitä ei päästetä, niin sitten he kuolee 2-3 miljoonaa. Niin kyllä siinä ihan oikeasti täytyy olla tarpeeksi kylmä sydäminen, jotta pystyy tekemään sen päätöksen. Mutta ehkä se kirjan kysymys on se, että joskus se on tarpeellista. Pystytäänkö me siihen, jos siitä tulisi tarpeellista? Mulle tulee vähän Pentti Linkolan yksi sitaatti mieleen. Olin juuri sanomassa samaa, että tulee tämä Pentti Linkolan kuuluisa laivakirves. Pelastusvene, tämä vertaus, että siinä kohtaa kun laiva uppoaa ja pelastusveneessä on sen verran porukkaa, mitä se kykenee kantamaan, niin kaikki nämä ylimääräiset kädet, jotka roikkuu laidoissa kiinni ja upottaisi se pelastusveneen, pitää hakata poikki. Että niin se, joka vihaa ihmisyyttä, ottaa heidät kyytiin, ja se, joka rakastaa ihmisyyttä, niin tarttuu kirveisiin ja kyllä. Jotain tällaista. Joo, toi on hyvä huomio, että se on tosiaan hyvin samanlainen kuvio kuin mitä Linkola on esittänyt. Myös Pentti Linkola on tainnut itse esittää joskus jossain julkisuudessa, että Ganges pitäisi myrkyttää tai vastaavaa. Niin. Ja tässä eiköhän ne intialaiset tee sen ihan itse. Valitettavasti se myrkky valuu sinne mereen sitten ja leviää muuallekin. Niin tuohon siihen kysymykseen, että pitää olla aika kylmäsydäminen, että antaa noin 2 miljoonan intialaisen kuolla, mutta siis jos mä itse olisin siihen aikaan ollut ja
mulla on niin kuin sama tieto, mikä mulla on nyt, niin en mulla ei ole hirveästi sympatiaa heitä kohtaan, koska mä oon siis nähnyt, miten ne elää niin kuin eläimet mun mielestä. Ja niin muutenkin mä oon nähnyt, miten muut vähemmistöt täällä Suomessa käyttäytyy, niin ei mulla hirveästi sympatiaa heitä kohtaan ole. Niin, ja tässä tulee itse näen just siltä kannalta vielä enemmän, että eli he miten tahansa, niin tässä kuitenkin kuvataan kysymys, niin kuin se on joko me tai he. Tämä on se kysymys, just mitä niin kuin varmasti Raspaikko tai Timokin tuossa hyvin niin kuin toi esille, että tämä on se niin kuin moraalinen kysymys, johon nykyliberaali suvaitsevainen ei uskalla vastata. Hänellä on vaan täysin, niin kuin, hän passivoituu ja jäätyy siinä kohtaa. Kun niin, hän ei oikeastaan voi kuvitella, että tällainen tilanne voisi tulla mitenkään vastaan. Niin, juuri se maailmankuvan naivius. Se maailmankuva on sellainen, että kaikille kuitenkin lopulta riittää kaikkia ja riittää kilaa. Ja... Niin, itse niin kuin, että... Antaa rymistellä. Itse niin kuin näen juuri tämän siinä, että niin kuin, missä kohtaa sitten niin kuin, kun tämän kirjan lukeneena, että meidän niin kuin pitää pystyä niin kuin muodostamaan semmoinen maailmankuva, että me voidaan antaa tähän semmoinen vastaus, että me pystytään tai puolustetaan itseämme ja omaa kansaamme tämä, että se niin kuin herättää juurikin sen, että hei, tämä on oikeasti se aikakautemme iso kysymys, johon meidän pitää vastata. Koska tämä, niin kuin puhuttiin aikaisemmin näistä väestöennusteista ja näistä, niin väistämättä tämä tulee vastaan jossain kohtaa. Ei varmasti kirjassa kuvatulla tavalla, mutta tulee vastaan. Ja onhan se nyttenkin jo, me joudutaan niin kuin tätä pohtimaan juuri tätä jatkuvasti kasvava tämä väestön toi muutto Eurooppaan ja nämä, niin tämä on se kysymys, että mitä me teemme, että missä kohtaa sanomme, että nyt riittää, nyt on tarpeeksi porukkaa. Ja siis tuossahan on se pääjuttu, mitä kanssa Raspail tuossa minusta haluaa sanoa, ja se on aika lailla yhteneväinen hänen myöhempienkin haastattelulausuntojensa kanssa, on, että hyviä vaihtoehtoja ei oikeastaan ole. Että maailma on yksinkertaisesti mennyt sellaiseksi, että mitä ikinä päätetäänkin tehdä, niin se ratkaisu on aika epämiellyttävä ja kipeä. Niin ja jos mietitään, että ei sitä, että siellä 2 miljoonaa ihmistä kuolisi jonkin laivoihin, vaan ihan pelkästään jo pakkopalautuksia, niin kyllähän sekin on näille palautettaville monelle semmoinen henkilökohtainen tragedia, että jos on vaikka syntynyt täällä, sitten lähtee jonnekin Somaliaan, missä ei ole itse koskaan ollut. Itse asiassa tragedia on se sana, mitä mä tuossa oikeastaan hain, että tämä kirjahan on eräänlainen tragedia. Se kertoo justiin siitä sellaisten mukavien vaihtoehtojen mahdottomuudesta. Joo. Koputuksen tyylistä päätellen en usko, että siellä on kirjaston väki, siellä on nyt joku muu. Heillä on avaimet tänne, antaa koputella. Mutta kirjapiirin osallistujat laittaisi varmaan viestiä. No itse asiassa mäpäs katson nopeasti, niin tullut viestiä. Jos on joku, jolla on ihan oikeaa asiaa. Tähän väliin nopea kysymys, niin mistä tuo kirjan nimi tulee? Mikä ei Etkänen pyhät? Se tulee ilmestyskirjasta. Se on tuossa kirjan alussa. Eli siis tämä Pyhien leiri tosiaan tulee ilmestyskirjasta, ja tässä kirjan alussa on tämä motto, eli ilmestyskirjan jakeesta 20 ja 7-9. Kun 1000 vuotta tulee täyteen, päästetään saatana vankilastaan ja se lähtee liikkeelle, kiertää maan 4 kolkkaa ja kokoaa kansat sotaan ja joukkoja on kuin meren rannalla hiekkaa. Ne nousevat maan tasangolle ja saartavat Pyhien leirin ja rakastetun kaupungin. Niin se Pyhien leirihän viittaa siihen juuri se Sveitsissä oleva viimeinen linnake. Niin tuohon ilmestyskirjaan liittyen, niin eikö se, mikä se oli se nimi, kuka hukkui niin siinä? Ballaan. Niin eikö se Ballaan just niin sanonut sitä niin siksi pedoksi, niin sitä sanoi, että hän palvoo sitä petoa, jos mä oon ymmärtänyt, jos muistaa oikein, mitä on lukenut.
Joo, siis koko ajanhan tuossa on viittauksia sitten ilmestyskirjaan ja Raamattuun muutenkin, että tuossa annetaan ymmärtää, että tässä tilanteessa on oikeasti takana jonkinlaiset korkeammat pahantahtoiset voimat, mikä tietysti sopii tähän yleiseen niin kuin uskonnollisen kuvailman henkeen. Kyllä. Mä olin sanomassa jotain siitä, että monelle pakkopalautettavalle se prosessi olisi varmasti henkilökohtainen suuri tragedia, eli todella ikävä, varmaan koko elämän ikävin tapahtuma. Ja se, että me lähdetään tekemään pakkopalautuksia, niin se itsessään myös vaatii, että saadaan vähän kylmetettyä omaa sydäntä, jotta voidaan tehdä tämmöinen tarvittava toimenpide, vaikka se olisikin näille ihmisille todella ikävä asia, että heidät siirretään Euroopasta pois. Niin se, että on toimijoita, jotka kykenevät tähän, itsessään riittää, kaikkien kansalaisten ei tarvitse olla samalla tasolla, riittää vain, että he suostuvat katsomaan vähän muualle. Että heille tulee sellainen ajatus, että joku muu likaa ne käteensä, minun ei tarvitse, olkoon hän se pahis. Voidaan pitää häntä pahiksena nyt ja ehkä sitten 100 vuoden päästä arvostetaan. Niin mä itse näen itseni semmoisessa roolissa, että voin kyllä ihan mielelläni olla se pahis, joka hoitaa sen, mitä on tarve hoitaa. Pistetään ihmiset Suomesta pihalle ja Euroopasta pihalle, jotka ei tänne kuulu. Olisiko jo kommenttia vielä? Mä oon sen verran kylmäsydäminen, että jos olisi mahdollisuus mennä tuonne Välimerelle niin kuin aseen kanssa, niin mä olisin valmis ampumaan niitä pakolaisveneitä. Ei suposyöttejä. Näin on. Joo, oma kantini. Joo, mä olin sanomassa sitä tuossa, että toi Ranska-esimerkki tässä, koska Ranska on kuitenkin se maa, joka on aika niin kuin pahimmassa paikassa ihan todellisuudessa. Toinen on Saksa. Kun mietitään, että mitä uutisia sieltä nyt taas tuli eräänä päivänä, eikä ole ainoa laatuaan, ja ilmeisesti alkaa meininki normalisoitua niin paljon, että se ei enää herätä samalla tavalla, ei ylitä uutiskynnystä, niin mä en oikeastaan ymmärrä, miten tässä ei normaalin ihmisen sydän kylmety tiettyjä ihmisiä kohtaan. Tai onko se eräänlaista kylmäsydämisyyttä sitten vaan olla välittämättä, mutta se on just sitä, että ollaan välittämättä siitä omasta väestä, joka sitten joutuu kyllä niin kuin hyvinkin tukalaan paikkaan. Lievästi sanottuna tukalaan paikkaan. No mä jossain itse kirjoitin tälleen, että kun mä tota asiaa olen pohtinut, niin usein tulee tämmöinen vastalause niille, jotka kannattaa rajojen sulkemista, yleensä tiukkaa maahanmuuttopolitiikkaa, niin heille sanotaan, että ymmärrättekö te, että ihmisiä voi kuolla tällaisen politiikan takia. Ja no, mulla on tapana vastata sitten siihen, että kyllä mä ymmärrän tämän ja mä välitän heistä juuri yhtä paljon kuin sinä välität niistä, jotka kuolee esimerkiksi Euroopassa terrori-iskuissa tai puukotusten tai raiskausten seurauksena, niin kuin mitä sitten esimerkiksi siirtolaisjengit tekee. Niin tämä on oikeastaan mun ratkaisumallini asiaan. Myös siirtolaisia kuolee matkan varrella, ja jos se liikenne saadaan lopetettua, niin näitäkin ihmisiä kuolee. Niin mä menisin sanoa, että se on ihmisiä kuolee, oli Euroopan maahanmuuttopolitiikka mikä tahansa. Se kuuluu ihmiselämään, me synnytään, me eletään, me kuollaan. Se, että kumpi on sitten niin kuin vähentää kärsimystä kokonaisvaltaisesti, että me tuhotaan sen sijaan, että se väestö tekisi itse sitten oman näköisen ratkaisunsa omissa kotimaissaan, vai se, että sen lisäksi, että he
tuhoaa omat maansa sillä väestökasvulla ja tuhoaa myös samalla sitten meidän maamme tällä väestökasvulla. Niin tämä on se niin kuin kysymys, mihin mä perustan sen omankin ratkaisun. Eli mä haluan, koska olen suomalainen, kuulun Suomen kansaan, haluan, että jatkossakin on suomalaisia, niin se vaatii vaan sen ratkaisun, että jokainen pitäkö huolen omistaan. Ei ole meidän vastuulla kolmannen maailman hyvinvointi meidän vastuulla, vaan meidän oman kansamme hyvinvointi. Ja se, että jos me juurikin yritetään edes tehdä sitä, mikä tässäkin kirjassa tulee monesti esille, että jos me yritetään niin kuin pelastaa kaikki maailman ihmiset, kaikki maailman niin kuin mitä maantieteellisesti ja tällainen niin kuin etnisesti ja arvoiltaan kauempana olevat, niin aina enemmän ja enemmän annetaan empatiaa, niin ainut mitä me tehdään, me vain pahennetaan siinä kohtaa sitä tilannetta. Me voidaan se vaikka sanoa esimerkiksi just tämä toisen maailmansodan jälkeinen kehitysapu, mitä on annettu kolmansiin maihin, se ei ole tehnyt mitään muuta kuin pahentanut sitä tilannetta. Se ei ole tuonut sinne helpotusta näihin ongelmiin, vaan näiden ongelmien mittakaavat ovat vaan kasvaneet ja mitään oikeaa ratkaisua ei ole. Niin se on ihan olennainen huomio, että vaikka kaikki halukkaat päästettäisiin tänne, niin maailman kärsimys ei ainakaan vähenisi siitä yhtään. Eikö tuosta Afrikassahan, jos mä ymmärtänyt oikein, niin eikö se kuulu, että yleensä ne miehet löytää löytää yhden naisen, tekee jälkeläisiä, sitten löytää uuden naisen ja tekee uudestaan jälkeläisiä. Esimerkiksi somalialaisessa kulttuurissa hyvin yleistä se, että kun tullaan vaikka tänne Pohjoismaihin, niin heillä on yksi vaimo ja sitten paperilla erotaan, hänestä tulee yksin huoltaja, hän saa tukia, seuraava vaimo, hän saa sitten tukia, näin on heilläkin taloudellisesti mahdollista ylläpitää moniavioista perhettä, jossa on monta vaimoa ja monta lasta. Niin kyllä. Pari asuntoa vuokralla, joo. Juu, tämä on hyvin yleistä. Joo. Mutta siinä oli vähän kirjan keskinäistä teemaa. Oliko tarina mielestäsi hyvin rakennettu ja selkeä, miksi tai miksi ei? Itse ainakin vähän sivusin tuossa alussa sitä kirjan rakennetta, että siellä hypitään, ei liikaa hyppimistä, juuri sopiva määrä, hypitään eri sijaintien ja hahmojen välillä ja tuodaan sitä vähän niin kuin, näytetään sitä valoa siihen samaan asiaan monesta eri kulmasta. Niin se just niin kuin ihan tämän kirjan niin kuin tämmöisen teknisen niin kuin toteutuksen mielestä just nämä kappaleet on sen verran sopivan lyhyitä ja tiiviitä, että sitten kun hypätään seuraavaan, niin sä muistat vielä sen niin kuin edellisen, että hei, nyt me tultiin takaisin New Yorkiin, mä muistan noin hahmot, että ei ole semmoinen, että mennään niin kuin 3 kappaletta, että mennään joku 100 sivua, ollaan Gangesissa, sitten aloitat seuraavan kappaleen, niin missä me ollaankaan, vaan ei tule koskaan semmoista, että heti niin kuin pysyt kärryillä, että vaikka me nyt hypättiin ihan eri puolelle eri hahmot, niin sä kuitenkin muistat ne vielä, koska ne on sen verran niin kuin tiivitä ja hyvin kerrottuja ne kappaleet kaikki siinä. Joo. Eikö ne ekassa kappaleessa, siinähän kohtaa, tai siis jos mä siis luin oikein, niin eikö siinähän niin kuin puhuttiin siitä, kun ne pakolaiset oli jo tullut, tai joo, professori katsoo kaukoputkellaan rannalle. Ja sitten tulee tämä ja sen jälkeen siirrytään vasta niin kuin tapahtumiin ennen sitä, että se alkaa ikään kuin sieltä keskeltä. Haluaako joku? No jos ei tuosta kirjan rakenteesta ole. Mä en ole lukenut, mutta päättyykö tämä tarina siis täys tuhoon vai kyllä. Kesken vai? Kyllä se päättyy täys tuhoon, että Ranskan hallinto menee niin kuin tämmöiselle maahanmuuttajakoalitiolle. On siellä vähän jotain paikallisiakin mukana, jotka haluaa vielä leikkiä muistaakseni, mutta tavallaan tulee uusi valtio, joka sitten rupeaa pommittamaan näitä viimeisiä, jotka on siellä jossain kylässä linnoittautuneena, niin heidän tarinansa päättyy siihen. Kirja ilmestyy ensimmäisen kerran vuonna 1973. Miten se heijastelee aikansa maailmaa? Mä luulen, että Timolla olisi tässä varmaan eniten tietämystä. No sitä oikeastaan ollaan sivuttu tässä aika montakin kertaa, että mainitsin ne erot näissä eri editioissa,
tästä alkuperäisversiossa ja sitten tässä vuoden 2011 vähän editoidussa painoksessa, niin että kyllähän siinä näkyy hirveän hyvin se sen hetkisen maailman ja Euroopan tilanne, vaikka tässä myöhemmässä laitoksessa sitä aikaan sidonnaisuutta on vähän stilisoitu pois. Siinä esimerkiksi just sen ajan populaarikulttuuri, siis nämä vasemmistolaiset ja tuommoiset, nehän on sellaista niin kuin sen ajan just hippejä ja tällaisia, ja siinä on kaikkia viittauksia justiin sen ajan näihin kuuluisiin vasemmistointellektuelleihin, niin kuin Sartreen ja Regis Debréhin ja näin edelleen. Että kyllä se, niin kuin sen 60- ja 70-luvun tunnistaa selvästi tuosta kirjan ilmapiiristä, vaikka se ei ole mitenkään niin kuin olennainen piirre, että ihan joitain yksityiskohtia lukuun ottamatta toi kaikki voisi melkein tapahtua nykypäivänä. Itse en ole vielä lukenut kirjaa, mutta kysyn, että näillä kuitenkin varmaan, tai oletan, että nämä oli kuitenkin miehiä ja naisia nämä aktivistit, että ne ei siellä, ei ollut mekkoeinareita heittelemässä roskiksia. Joo, se on totta, että näitä kaikkein niin kuin omituisimpia genderjuttuja siihen ei ole saatu. Niitä ei ollut keksitty vielä. Joo, niitä ei ollut keksitty vielä, niitähän ei osannut ennustaa, että ne onkin tietysti sen verran kummallisia, että ei ihan kuka tahansa olisikaan niitä voinut keksiä. Eikö Weimar-Saksassa niin kuin juutalaiset ollut jo? Siellä oltiin keksitty jo, niin. Mutta sitten ne välillä unohdettiin. Semmoinen, mulle tuli itse mieleen tuosta, että se poliittinen keskustelu, mitä siinä kuvataan, niin oli toki hyvin yksipuolista osaltaan, koska se on dystopia, mutta osaltaan myös siksi, että ehkä poliittinen ilmapiiri silloin ei ollut yhtä kärjistynyttä, mitä se on nykypäivänä. Että jos tämä olisi 40 vuotta myöhemmin kirjoitettu, niin toki voidaan heti ensiksi miettiä, että oltaisiko julkaistu. 70-luvulla julkaistiin. Toki Raspail oli Ranskassa kuolemansa saakka edelleen kuitenkin aika kunnioitettu hahmo. Hän oli voittanut vaikka ja mitä palkintoja, joiden nimet oli niin vaikeita lausua, että mä en niitä tähän halunnut omiin muistiinpanoihini lisätä. Hän oli itse asiassa, häntä ehdotettiin myös Ranskan akatemian jäseneksi, mutta hän ei, se jäi ihan muutamasta äänestä kiinni, että hän ei päässyt siihen. Mutta Ranskan kunnialegionan jäsenyyden hän sai. Joo, eli Raspail itse olisi kyllä ehkä 40 vuotta myöhemminkin saanut tämmöisen kirjan julkaistua oman maineensa vuoksi, mutta sitten kuitenkin nykypäivänä poliittinen keskustelu on hyvin leiriytynyttä, kärjistynyttä enemmän kuin mitä se oli 70-luvulla. Niin ehkä sekin näkyy tässä kirjassa joltain osin, että se maailmankuva, mitä siinä kuvataan, miten media reagoi, miten ihmiset reagoi, niin heillä on juurikin tämmöinen hyvin naivi, ja kaikilla on aika lailla se sama, lähes kaikilla on aika lailla se sama maailmankuva ja millä tavalla reagoidaan tähän tapahtumaan. Tästä tuli ilmi, että se Raspail oli myös tutkimusmatkailija ja syntynyt 2005, niin se oli varmaan nähnyt aika paljon siitä, että se pystyisi tuomaan tiedon. Kyllä. Joo, tämä pitää paikkansa. Hän tokan maailmansodan jälkeen hän vietti melkein 20 vuotta niin kuin matkustellen eri puolilla maailmaa, ja hän tutustui nimenomaan, häntä kiinnosti nimenomaan tämmöiset hyvin eristyksissä asuvat heimot ja tämmöiset katoamaisillaan olevat pikkukansat ja myöskin kadonneet sivilisaatiot. Ja hän niin kuin just Etelä-Amerikassa tutki paljon tämmöisiä heimoja ja asui niiden parissa, että hänellä oli niin kuin sitä kautta niin kuin just tämä kiinnostus tästä niin kuin sukupuutosta ja sivilisaatioiden tuhoutumisesta ja kokonaisten kansojen häviämisestä. Se oli alkanut kiinnostaa häntä. Ja tietysti hän varmaan myös niin kuin varmasti myös matkoillaan näki tätä valtavaa kolmannen maailman köyhyyttä ja vastaavaa, että minkälaista se todella siellä paikan päällä on. Ja se sitten niin kuin, kanssa
kanssa sai hänet miettimään tällaisia skenaarioita. Mutta se on myös mun mielestä jännä, että se ei ollenkaan sovi tähän Raspailista annettuun tämmöisessä NS-suvakkipiireissä annettuun kuvaan, että hän olisi ollut joku kiilusilmäinen rasisti, koska hän kuitenkin niin kuin kunnioitti niin kuin tämmöisiä pieniä heimokansoja ja vietti paljon aikaa niiden keskuudessa elämässään. Silloin kun mainitsin suvakkiin, silloin kun Hesari julkaisi jutun tästä suojeluksesta, niin siinä mainitsi 26 kertaa ääriä. Mä muistan sun viitin. Kyllä se aika monta kertaa taidettiin mainita, mutta sehän ei ollut mikään semmoinen täydellisen teilaava se Hesarin kritiikki, että se oli niin kuin loppujen lopuksi neutraalimpi kuin mitä mä olisin osannut odottaa. Niin ja tässä tulee just tämä niin kuin, mun mielestä tämmöistä niin kuin suvakkien ja meikäläisiä lähempänä olevien niin kuin maailmankuvan ero, että kun Raspaiki vietti 20 vuotta erilaisten niin kuin kansojen parissa, ja sitten hän kirjoitti tämmöisen kirjan, ja häntä haukuttiin rasistiksi ja tällä, mutta se justiin onkin, että hän näki, miten ne kansat elää, sitten, niin kuin, ja varmasti halusi niin kuin myös, kun Timokin sanoi, että kunnioitti niitä, hän halusi, että nämä porukat saavat elää oman näköistä elämää siellä, missä he on. Ja sitten juuri me eurooppalaiset elämme sen näköistä elämää, mitä me täällä elämme, että hän ei kannattanut juuri tällaista globaalia monikulttuuria, joka tuhoaa oikeasti kaikki kulttuurit. Niin tämä niin kuin siinä tulee niin kuin selkeästi esille, että tämä meidän tämmöinen patologinen altruismi tuhoaa meidän lisäksi myös nämä alkuperäiset kansat ja heidän elämäntapansa ihan täysin, koska me työnnämme meidän omassa hubriksessamme sinne tämän oman, kuvittelemme, että meissä jokaisessa asuu liberaali demokraatti, kunhan vaan materiaalinen hyvinvointi tuodaan länsimaiden tasolle, niin se ei ihan näin mene. Yksi hänen mielenkiinnon kohteitaan oli juurikin se, että miten tämmöiset pienet perinteiset yhteisöt kohtaa modernismin, tai miten modernismi kohtaa heidät ja painaa ylitte kuin höyryjuna. Ja hän juuri havaitsi tätä, että ei ne pärjää tätä vastaan, että tämä tauti, mitä me ollaan tässä 300 vuoden aikana kehitelty pikkuhiljaa, niin me ollaan vähän itse kirjoitettu immuniteettia sille, ja nyt kun katsotaan syntyvyyslukuja, niin kolmannessa maailmassa syntyvyys laskee huomattavasti nopeammin kuin mitä se meillä, ja meillä on todella monta valtiota nyt jo semmoisia, joissa niin ne on kehitysmaita edelleen, eivät ole teollistuneet, mutta siitä huolimatta heidän niin hedelmällisyytensä on laskenut jo alle sen, mikä se on se korvaus, uusiutumistason. Niin, eli 2,1. Eli aika ikävä yhdistelmä. Niin meillä tämä muutos on kestänyt satoja vuosia, ja se on ehkä ehtinyt karsimaan jo meidän perimästä sen tyyppistä geeniperimää, joka niin kuin on altis sille, että jos tulee tämmöistä muutosta, niin sitten en lisäänny, lähden seuraamaan jotain muita viettejä, ja ne, jotka kykenee kestämään tätä myrkkyä, niin he lisääntyy siitä huolimatta, kun sitten taas se on kehittynyt tämmöisen hyvin potenttiin muotoon, ja se yhtäkkiä lyödään sinne kolmanteen maailmaan, ei heillä ole mitään vastustuskykyä sitä vastaan. Se jyllää, tekee tuhoa todella paljon. Niin tuli tuohon monikulttuurihommaan mieleen, että eikö se niinku tarkoitus ole, että nehän haluaa saada niinku sellaisen sekarotusen, niinku, että kaikki mistä tuossa sekarotusia ja pystyy ja sitten tottelis, mitä sitten tiedätte ketkä pyytää. Niin, en tiedä onko niin kuinka laajalle he on miettinyt tommosia, mutta kyllä se itse juuri tämmöinen globaali kulttuurihan on ihan täyttä antikulttuuria. Että onko Janne siinä? Sehän ei ole mitään muuta kuin ihan puhdasta tätä kulutuskulttuuria. Terve. Terve. Yes. Terve. Tuu tänne. Ei ole tarkoitus häiritä teitä pahasti. Sori. Moi. Moi. Miten teillä menee?
Mä oon Kati. Meillä menee ihan hyvin. Meillä Me menee pidetään hyvin, tässä kiitos. hyvää keskustelua. Ja Yes. Joo. Ootteko te, niin te jatkatte siihen 4 asti? meillä on 4 asti ja Joo. kello on, 4 asti ollaan tässä. Sitten lähdetään pois. Hyvä, niin Joo. hienoa. No niin, kiitoksia. Hauskaa päivää. Kiitos samoin. Kiitos sitä samaa. Kiitos samoin. Ja hyvää viikonloppua. Kiitos samoin. Joo. Poistuu ennen 4, se on mahdollista. Joo. Jos on jotakin porukkaa vähän teitä ehkä odottelemassa, niin Joo. ei haluta, että Mun ymmärtääkseni he häiritsee meitä on poistumista. enemmän. Juu, Joo. ei näy kenelläkään. No kännykät mukana vaan. Eikö se haittaa kiinnosti vaatata? Kyllä siinä jollain oli äsken kännykkäkuvassa. Mutta Joo, puhelimet on kaikilla ihan. Maistuuko pulla? Kiitos tarjouksista. Ei joo. taida tässä vaiheessa. Sori häiriö. Ei mitään. Kiitoksia paljon. Samoin. Sitä samaa. Tämmöinen positiivinen yllätys kyllä. Mihin me jäätiin? Sulla on sellainen käsikirjoitus. No mä oon kaikki kysymykseni, mitä mä oon täällä suunnitellut, niin ollaan kyllä käyty läpi. Viima oli tuosta Kohta jotain. niin kuin tästä juuri kansojen sekoituksesta ja tämmöisen Ottakaa vielä kahvia pullaa, täällä on jäljellä. maitokahvivärisen niin Juodaan, syödään pois. kulutuskulttuurin edustajan luomisesta, niin se, että kyllä niin kuin varmasti niin kuin jotkut tahot sitä jossain määrin ajaa, ja niin se on, kyllähän se niin kuin näkyy, että se on se lopputulos ainakin, että en tiedä kuinka, että antaako siinä niin kuin tämmöisille ideoille liikaa niin kuin valtaa, että kun lähtee miettimään, että he tekevät tätä ja he tuntuvat onnistuvan, että kyllähän varmasti monennäköisiä tavoitteita maailmanlaajuisesti on kirjoiteltu iät ajat, että totta kai sieltä erinäköiset tahot ajaa omaa etuaan, mutta kuinka paljon heillä sitten on vaikutusvaltaa ja sit ihan pelkästään sillä, että tämmöisiä lähtee mainostamaan kauheasti, mutta joo siis niin. Kaikilla on myös tarkoittamattomia seurauksia. Kyllä, sehän siinä on, että se, kun tehdään jokin yksi teko, tämmöinen mullistava teko jossain, niin kuin vaikka tuodaan iso määrä tämmöisiä täysin niin kuin rotumuukalaita, että Irlantinhan on tässä hyvä esimerkki. Siellähän tuotiin kymmeniä tuhansia niin kuin pieniin kyliin ja tämmöisiin, niin kuin ripoteltiin sinne, niin sieltähän nousi paikallinen väestö ihan täyteen niin kuin fyysisen vastarintaan. Et siinä niin kuin, eihän sitä kukaan ennakoinut silloin, että hei, ne oikeasti tekee sen, että sinne pistetään aletaan rakentamaan vastaanottokeskusta. Paikallinen väestö käy sanomassa raksatyöläisille, että ei muuten tarvitse tulla sitten enää huomenna tänne töihin, muuten tulee turpaan, ja sen jälkeen sitten muutama yö sen jälkeen koko rakennustyömaa palo ja näin. Niin tämä on, niin kuin, eihän tämä porukka, ketä ajaa tätä tämmöistä niin kuin näitä maahanmuuttopolitiikkaa ja näitä, eihän ne ota huomioon tuommoisia. Ne vaan kuvittelee, että tämä on tähän mennessä mennyt ongelmitta kaikki nämä meidän päätökset läpi, se menee jatkossakin. Niin sehän siinä onkin, että kun moni sanoo, että ei ole mitään mahdollisuuksia muutokseen tai mihinkään, niin totta kai on, tekee vaan. Kyllä se sieltä tulee, ei välttämättä se voi olla sitten joku muu tulevat polvet, mutta se, että heittää niin kuin täysin ajopuuksi ja sanoo, että nyt on niin isot voimat vastassa, että ei pysty mitään tekemään, niin ei meillä ole vastassa mitään kaikki tietävää Jumalaa. Meillä on vastassa joukko ihmisiä, jotka erinäisistä syistä ajaa näitä politiikkaa. He on vain ihmisiä. Okei, heillä on paljon enemmän resursseja tällä hetkellä käytettävissä. He saavat enemmän aikaa sen takia, mutta hekin on vain ihmisiä. Tuosta Irlannista. Irlantilaiset on ehkä kansan luonteeltaan vähän impulsiivisempia kuin englantilaiset. Ja tästä osittain on paljon kokemusta kaiken tyyppistä kapinoista kyllä. Ja kansannousuista. Niin ehkä tätä ei osattu ottaa huomioon. Valitettavasti sanoisin, että me suomalaiset ollaan aika laupeita. Niin, Irlannin kanssa aika paljon yhtäläisyyksiä koko luokkaan. Niin. Muiden sorta. Jos mietitään suomalaisten kansallista luonnetta, ollaanko me lähempänä espanjalaisia vai jotain ruotsalaisia, niin kyllä me ollaan aika säyseitä. Vaaditaan aika paljon, että ennen kuin niin sanotusti lähdetään barrikaadeille. Mutta kyllä, Sikko,
sinne lähdetään syystä tai toisesta, niin kyllähän hakkapelitatkin tunnetaan niin kuin Itämeren ympäri kyllä näissä muissakin valtioissa, että sitten kun suomalainen lähtee sotajalalle, niin pelko valahtaa muilla ja yleensäkin kun valkoiset kansat muutenkin monesti vaatii tosi paljon, että lähtee, että kun miettii vaikka 1900-luvunkin 2 isoa rähinää ja näin, kun valkoiset kansat lähtee sotimaan, niin silloin mantereet järisee ja mikä on sinänsä pelottava voima olla hallussa, että se on tosi vastuullistakin, pitäisi olla siinä kohtaa. Vuosi 18 Suomessa niin se oli toisiksi verisin 1900-luvun sisällissota niin kuin ihan väestömäärään suhteutettuna, että suomalaiset saa kyllä sitten aika rankan rähinän aikaiseksi, kun se tietty Ootas nyt, mikä oli piste yli verisin? Espanjan sisällissota. Okay. Ja Espanjan sisällissota oli käytännössä harjoitusta toiseen maailmansotaan. Joo, se oli paljon enemmän kansainvälisempi konflikti kuin Suomen sisällissota. Oliko siellä joku? Ja kun vielä tuohon, mitä Tapio Rantanen sanoi, että kun valkoiset kansat herää, niin silloin asioita oikeasti tapahtuu, niin kuin ollaan historiassa nähnyt. Ja mä uskon, että jos tämä väestönvaihto jatkuu samalla lailla, miten se on jatkunut nyt, että jossain kohtaa pakko tapahtuu joku dominoefekti, että herää, mutta no, mä en tiedä, onko liian myöhäistä. Ei välttämättä, jos katsotaan vaikka Etelä-Afrikkaa, niin siellä ei koskaan herätty. Ja tilanne on tällä hetkellä se, että just viikon sisään siellä on pistetty eteenpäin laki, joka on käytännössä samanlainen mitä Rhodesiassa aikanaan, ja Rhodesia ei enää ole, niin siellä tulee olemaan erittäin tukala vuosi. Ja Euroopan kansoista nimenomaan ranskalaiset on ne kaikkein innokkaimmat barrikaadeille nousijat ja kapinoitsijat, mutta siellä kapinoidaan sitten bensan hintaa tai jotain muuta täysin toissijaista asiaa vastaan, mutta ei ole hirveästi näkynyt näitä tähän aihepiiriin liittyviä kapinoita. Joo. Ja itse asiassa Englannissahan oli aika isot mellakot, kun tämä viimeisin puukottaja teki tekonsa. Niin sitten oli aika isoja mellakoita ympäri maata, mutta ei sekään sitten lopulta johtanut mihinkään. Oli maininta noista odottamattomista vaikutuksista. Yksi, mikä tuli mieleen, ja olen nähnyt pari-kolme tämmöistä niin sanottua influensseria. Niin, hyvät asiakkaat, kirjasto suljetaan 15 minuutin kuluttua. Menee koko kirjasto. Niin, se eka aika mä näin, niin se oli vuosi 2 sitten, kun Senegalina lähtee takaisin Senegaliin. Sitten se sanoi, että me ei tämä nyt niin paha aikaa ole. Me on vähän saanut tietotaitoa, niin pystyy jotenkin pärjäämään. Ja tällä viikolla mä näin alkeenialaisen huivimuijan, joka meni alkeenialaisen. No tämä on kiva, ihmiset ei mulkaile mua huivia. Niin tietysti toi aika mitätöntä. Toi yksi on, mä en tekstitään muutamia näitä suomessa. Mutta toi on semmoinen, tietysti onko tuolla mitään vaikutusta, jos katsoo Saksaa ja isoja kaupunkeja, tai Ranskakin, mä näin jotain tilastoja, niin jos kaikki Saksan isoja kaupunkeja, alle 18-vuotiaista yli puolet on vieraskielisiä, niin on 1-2 influensseista alkaako tehdä tässä. Se on myös sellainen, että voisi niittenkaan tehdä yhteistyötä. Tämä hommataan rahoitus. Tehdään sillä lailla, että mä nauhoituksen katkaisen tässä. Voidaan tässä vielä jonkin aikaa juoda kahvit loppuun ja rupatella. Mutta kiitoksia, tulitte tänne kirjapiiriin. Voi olla, että järjestelen tämmöisiä tulevaisuudessakin. Katsotaan, oli oikein mukava päivä. Joo. Erityiskiitos, että kustantaja tuli paikalle. Kiitoksia, että tämmöinen suomennos on olemassa. Mukava tilaisuus. Joo. Ja hyvää keskustelua. Pyhien leiri, kiuaskustannus.com, eikö ole .com? Joo. Sieltä saa ostettua omansa. Ja sitten tuosta tosiaan, jos saa parilla kympillä noita kappaleita, jos joku haluaa sen vielä ostaa. Niin. Joo. Kiitoksia, palaillaan.